Alright, hyvät naiset ja herrat, me ollaan taas Proto, Direktööri ja Mikko pelaamassa tätä Deitsetaa, niin ollaan tällä hetkellä odottelemassa, että Mikko tulee tauolta takaisin. Ollaan metäs vähän meidän saattueella. Proto, sun autos liikkuu. Eikä liiku. Mosha vähän. Mitu istuu sinne bussi sun kanssa? Täällä on pimeet. On joo, pikkasen. Istuuko sä siinä takaa? Ei, mä hyppäsin pois jo. Pistää vaan valot pois. Elikkä siis, Protolla on bussi itsellä ja Mikolla on tommonen... Mikä auto toi sinänsä? Onko se pickup trukki? Sanotaan vaikka, että pikappi. Pikappi. Niin se on meidän lääkintäauto. Ja sit toi meidän eessä oleva meikän rekka, ammusauto. Ja Protolla on sit tää vähän niinku... Ruoka. Ruokaa juoma. Ja siellä se Proto istuskelee. Ja sulla on parta muuten tietysti. Eiku ei ookaan, sulla on viikset semmoset... Ihme viikset. Ohoho. Ja sulla on mustat silmät. What the fuck? Ei oo tulee haa, my eyes! Zombi. Mitä se Mikko oikein tekee tuolla autossa? Käsi on ainakin vaihdekepillä. Tuo katso! Se on vaihdekepistä, oihan se nyt pitää tässä. Mitähän se tapahtuu? Tulos näin päin kattava. Man, jos tossa olisi joku istumassa sen syliin, niin tuo voisi näyttää härskeltä. Älä. Tuu katso tältä puolelta. Tässä toista kättä. Proto, pysy paikalla. Tiedätkö kuin niinku, epäilyttävää tää näyttää, kun sä katsot niin varjoa tosta autosta. Katoppa sitä autoa päin, niin siinä näkyy kyljestä omiin varjoa. Se on pikseli. Niin katoppa tuon kättä. Ei sitä näytä yhtään epäilyttävät? Joo, hieman. Ihan kun mulla olisi pyssy kädessä, mutta meikä on taskulappu kädessä, mä uhkaisin taskulappua. Lights out, bitch. No onko ne miltä näyttää kattoo taskulampu päähän? Nyy. Katoppa. On helvetin hieno. Sen näyttää kun sillä olis paperinpalanen kiinni sinne edessä. Jaha, patterit loppu. Ei mulla vaan. Katsotaan taivasta. Hyy. Meikä käppäilee tonne meikä autolla. Ajattelin, että tässä olisi Survivorsikin. Niin tää pitäisi tulla punasilmäinen susi enää. Tää voisi olla vähän järkyttävämpi tän kanssa pelat. Tiedätkö mitä? Tu istu tänne meikän takapenkillä. Terve! Täällä ei näy kyllä yhtään mitään. Mä ens näe sua. En mäkö? Mä näen vaan ratiin tossa noin. Ootsä nyt missä? Nyt mä näen sun lakkis. Joo, sekin istut täällä edes nähtävästi. Ihan kun, onks tossa minun autossa niin toinen lamppu paskaa? Ei, kyllä siinä on kaksi. Ai saatana, kun häikäsen. Mietin nyt, kun metäs tulisi oikeesti, tai siis tässä pelissä, niin kun joku tyyppi tulisi sinun päin jossain metässä niin tämmösen kanssa, niin... Millä se ammut sen äijän, kun se näkö nää valot? Paskoisi vaan housuja, juoksisi se karkuun, en muuta tekisi. Ja tänään valospoteissa. Mikä vittu tuolle ei ole? Kato tonne ylös ilmaa, kun tuo menee yksi semmonen Forever Alone pilvi. Missä? Tonne kato, minne mä tuilta. Ala. Tuolla menee. Huomaatko? Joo, tuolla. Joo, kato sitä vähän aikaa. Miksi se näyttää ihan kalalta? Kato vaan sitä. Näetkö sä miten se liikkuu? Joo. Töks. Samoin kuin sun rekkaskin menee töks. No niin, niin se vähän menee.
Wow! Wow! Du. Ihan mitä? Ihan kun tähän näin, kun mä katon Mikkoa päin, ihan kun silloin olisi Batmanin pipon päässä. Hmm? Tätä, näin, kun, tästä kohtaa, kun mä katon tonne Mikkoa päin, näytän valoa, niin tää näyttää ihan kun silloin olisi Batmanin pipon päässä. Niin näyttääkin! Mikko tuolla autossa silleen, I'm Batman! Näyttää valomerkki taivaalla. Näin se pitää näyttää. To the Batmobile. Tämä on tämä kato. Häh? Ei sun pitää mua tuijottaa. Se puu tai pyörii tuolla jotain. Hupsis. Eikä mene auto istumaan. Ja käyn pikaisesti taas paskalla. Dodi, hyvät naiset ja herrat, me ollaan taas Proto, Mikko ja direktori. Ollaan jatkamassa meidän omaa niin story, eli tää on niinku story kakkonen. Liikun nyt sen autos kanssa. Mikä helvetti tässä nyt? Miten tää nyt koittaa lähteä tätä paskarinkiä vetämään? Voi helvetti. No? Mä taisin vetää punnuri. Vähän tukkia. No niin, let's go. Alamäkee! Tommi Venaks vähän tää bussi on vieläkään nopea. Edelleenkään nopea. Nyt mennään ton tien ainakin tuolla alhaalla. Joo. Ootte sitten kuinka aikaa minusta? Mä oon ihan sun perses. Mä oon suurin piirtein. No. Tyypi kun valo heijastaa tohon ikkunaan, mennään kunnon. Parempi? Juu. Mä tuun tässä teidän välis, niin en mä tarvitse valoa sinänsä. No niin, nyt mulla on tiellä. Joo, valot pois. Ottakaa vähän, että mä pääsen sinne. Hevosa. Okei, me mietin vaan kumpaa hei, tuolla on muuten se helikopteri. Niin, kun okay, sun... Me lähetään elektroon okay. Vai? Joo, mutta nyt on liian pimeet. Niin elektroon mennään vai? Samppa, laita valot täällä vaan. Joo. Eli me ollaan menossa elektro. Niin kai. Tekee uusi keikkaus. Ootte sitten perässä. Juu, joo. Mä tuun täältä näin Mikon takat. Juu. Mä taas vähän kyselen, kun mennään taaksepäin. Miks sä et pistää sitä third person vieviä siin free lookiin? Koska minun on parempi ajaa silloin, kun ajan first personissa. Mennään tästä ohittava. Mega Akros jo. No niin, siellähän se elektro. Valo pois. Mut mihin me jätetään nää autot? En tiiä, vittu, meillä on jo mömmöä kimpos. Vitut, valot päällä vai menoks? Jep. Eikö haittaa, Sami? Ei haittaa. Mie parkkeeraan tähän etupihalle, tähän hotelliin. Mie oksan tonne sisään, niin menkää toi muualle. Mie menen tonne katolle sit. Mä ajan Voi helvetti. Nyt kyltti kuule vittuu siitä. Ja sinä Zoopi kans. Sä päädyt mun yliajattavaks. Me kaa sinne ruohilolle, missä meillä oli silloin viimeksikin autot. Mulla on pientä läkspaikkia tässä vähän. Kuuletteko sitä? Joo.
Mikko, voisiks tulla vähän jalpa? Mulla kato muutama zombi peräsee, kun mä pääsen niin karkuun, koska tää pussi on niin vitu hidas. Mä oon tänne ajeleksena. Siinä on yksi zombi mun takana. Talossa on jotain vitun zombeja. Mä oon tonne puiden luo, mitä tuolla on. Mm-hmm. Ei vittu. Tota helvetin aitaa melkein joka vitun nurkkauksessa. Mennyt zombi just äsken ohitte tosta. No niin, aika on turvassa. No. Hei vitu flashlight toimii. Oto, mihin sä menit? Mä ajan tänne ylemmäs mäkeen. Mä sanoin, että mä vien tänne puiden lähistöön, että sitä ei erota niin kunnolla. No. Hei. Toimi. Look at this dick! Miten sä näet mut niin hyvin? Mulla on, en mä tiedä, mulla on kontrasti ja brightness laitettu semmottiin. Joo. Toi on tyhjä toi huone. Näetkö nyt zombi proto? Ja tos mennä zombi. Tuo menee ainakin zombi. Johdattien mä seuraan. Oottes te missä? Täällä on joku tehdas. Ei kun tää on tää meidän palo, toi on power station, tämmönen pikkutorni. Jaa. Mä kiipen tonne ylös. Älä kiipeä, kun täällä on tie tonne sisällä. Oi, sori. Mä oon krotin jonkun. Siinä. Ah, DMR-mäki. Ottakaa mukaan. Ei kun tuolta putos tuolta yhden zombi, kun mä mätkän sitä kirveksellä. Mä en tee yhtään tää, kun mä menen kyykys puskaa pitkin. Vittu, ois joku nappaa tommen rekan tos näinen. No, onneksi tossa on niin paljon zombeja coveraamassa sitä. Ettei mitään hätää. Toi ei tänne oikein spawnannu mitään. Meikä löys jotain pikkuu vihkama. Ah, gem laitteen ja 1911 mäki. Näis. Gem laitteen löydys. Vihreitä. Mitä musta tuntuu, mun kannattaa sammuttaa taskulamppu. Eikö sä oot proto tossa? Mä oon täällä ihan ylimmässä tornissa kävelemässä. Tässä samassa talossa, mistä sä sanoit, että sä kiipet ylös. Joo. Meikälä sitten liian rynky. Oikeesti? SA58B. Mitä kuteen siihen menee? SA58 mägei. Onkohan me yhtään nyt? En tiedä, mut sen mä tiedän, mä ainakin tunken tuon taskuun. Mun on pakko käyttää sitä, tai pitää sitä niinku kädessä. Meikä on se talon katol ihan just, niin mä rupeen täältä näin sitten vartioimaan teitä. Serveris restarting. Okei, no sit sen restartan lootitkin. No se on hyvä. Pysykää talois, mistä ootte jo käyny. Disconnectata. Koska tota... Cannot abort near other player. Hyvä pystyä aborttaa. Täällä on siis kolme meijän lisäksi.
Olkoot, me disconnectata, koska server restartti. Mulla ei oo taskulamppu. Ha? Joo, siis mulla ei oo taskulamppu. Ei ollenkaan. Ei. Ei ees toolbeltis. Ei. Mitä vittua? Outo. Mä näen, kun joku osoittelee taskulampukas tuolla yhden talon. Onks talon katolla vai? En mä tiedä, onks se talon katolla. Mm. Onks Samppa pelis vielä? Olemme täällä. Otas tuu siellä paloasemaa vai? Juu, mä oon ainakin täs näin paloasemalla. No joo, sit se on meidän, jos sä näet tänne keskellä kaupunkiin, niin... Joo. Se olen minä. Näyttäkää valomerkki, jos te ootte siellä jossain torni-ikkunassa. Mä en pysty. Can abort. Jos mä hyppään nyt eskäs pois, sit mulla taas se vitun 30 sekkaa lisää. Ja että tulee restartti kohta paljon. Osutaks sä siellä maahan valo? Joo. Onnes tossa kävelee tossa. Minkä takii? Minkä takii? Päivysten. Ja katselen, kun noit zombit kävelee tossa minä auton ympäri. Meikä ulkon. Hm? Meikä disconnectas. No 17. Noora, meikin disconnectaista. Vittu kuusistakin. Mitä te nyt sähälätte sieltä? En tiedä, mä tykkään jo pusikosta. Mitä sä jarrutat, Sami? En mii mitään jarruta. Tää minun auto osuu koko ajan tonne nurtsille, niin tää hidastuu. Jännittää, kato ajan tämän ihan lähellä sun perset tässä. Terve, terve, Aleksi. Ei sit mua moiteta yhtään. No, patsu sitten, hei. Saatana. No hei. Onneksi mä muistan tän reitin suht kohta oikein. Meillä on kahden paikka. Huomenna. Sitten kun milloin herätä. Jos mennään 12 lukku välillä, jos näin lasketaan. Pitäis saada se järjestelmä täydetty. Jep, joo, mä löytän semmonen paikka, missä voit ettei. Joo, antaa niin heitä tulla verran. Vai? On tekee taas sellaan. Ei. Meidän kato pitää siirtää nämä meidän vehiklet ainakin jonnekin järkevämpää paikkaa, kun... Mikku ottais vähän niinku ilkeän näköisiä pelaajia. Mitäs sit sen jälkeen? No sit me voidaan ehkä asettaa kunnon basecampi. Okei. Vittu, tossa olis bensatankki, mut niin... He... Eiku eipä sokka. Vittu. Jatketaan matka. Niin jatketaan. Tää on nelimaa. Siis sun autos, ei se mopos vai? Joo, tää on nelitahti. Miten mopo voi olla nelitahtinen? Voi, siis kyllähän kaikki suurimmat koneet on. Nelitahtisia. Mm. Just joku 50-kuutioinen, niin ne on yleensä 2 tahtia. Mm. Mut ois se aika koominen, kun taisi semmoinen hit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 
ruohonleikkurilta. No niin. Ajettava ruohonleikkuri. Mopoauto. Ei nyt tulla roadblocki vastaan. User joined your channel. Niin on, hei, mä voisin tulla teissiin nyt. Okei. Mitä vittua sä teet, Sami? Kuin niin? Vedä ne erämaajourmat, koska mien tosta läpi aja. Näiks sä, Mikko? Näin. Mitä? Mitä vittua, Sami? Mitä helvetti? Sulla pukas niin paljon, et sä näet tiiä, et sä aiot vaan kylkää mun pussiin lensi niin vitusti. Kiertää tää kyllä mien tosta läpi aja. Tota, mie minne? 451, chapter 451. Kerrot vaan sit missä sä oot, niin mä tuun hakemaan. Yes. Niin tässä sama se ruumi, missä me nyt ollaan vai? Joo. Tamppa. No? Mä joo siihen lekkaas. Moro!
What the fuck? Joo, just toi mitä tuli. Jätkä vetää siinä taas ruohonleikkurin kanssa. Joo, tää kulki mulla. Täällä on vittu. Se on 541. 451 vai 541? 451. Niin se on tää tällä hetkellä, missä me nyt ollaan, mutta se, missä meidän edellinen peli on, niin se on sit se 541. Joo, joo. Mutta tässä menee paljon paremmin, niin me pystytään tässä. Oliks teillä update? Kyllä mulla oli ainakin joku update. Mut mitä se sanoo sulle? Do you want to launch without them? Joo, launchava. Okay. No niit katoo semmosia modeja, kun se väittää niitä updateiks. Mis vitus te ajatte? Mikko, tuleeks Terminaattori mieleen? Lusi kuolkaa tää. Hei, jätkät, voisi sitä vedon pääkeen sen sijaan, kun taitte siellä pillurallista. Ei mulla ois mopo käynnis. What? Joo, ei mulla ei ollu mopo käynnis edes. Proto tuli, ei älä turmää! Mikko hakke mut mopo. Kyl mä saan jarrut tossa. Joo, siis kato, kun meillä on 2 vai 3 karttaa, 2 kompassia. Meillä on rekka hansia. Alex. Headsetti päähän kaikille. Ei oo. Ja sit Matto ei kuule teidän mukaan. Mikäs päin meillä on nyt tuolla menossa? En mä tiedä. Mulla on vähän semmonen fiilis, että me mentiin vähän väärään suuntaan. No, katsotaan mihin päädytään. Sitten me löydetään itsemme virosta. Mikko, Terminaattorit tulee. Voi saatana. Tuossa on muuten se rannikko tosiaan vieressä. Joo. Me hävitin Mikon näkökentästä. Mä en ois hävittäny, ellei sun perso ois mut edes. No ku, mulla vähän tökki tää ja... No vähän joo, ku toinen ajo mua semottiin kylkeä äsken, kun pussi lens. No Mikko on tuolla. Joo, mut odottakaa vähän aikaa. Joo. Okay. Hidon tuolla proto. Mä se laitan. Tuo naite tuo kyllä. Kodan minun ajo, saapa vähän eteenpäin. Itse Proto, mitä? Eikä käy keikkaamassa tonne naveta. Käy vaan vaan. Ajo tähän Mikon vieraan. Niin, missä sä Sappa käyt? Otus navetas. Otmelis. Tässä navetas. Ei, kun toi on Otmelis toi. Niin se on se samassa paikka, missä sijoit. Joo. Ai saakeli. Hei, Aleksi! Sä oot Otmelis. Hei, helikopteri. Aleksi, tee tämmönen temppu. Tapa itses. Me ei sinne Otmeliin tulla. Miten on kuollut zombi? Tulla helikopteri. Ehjä. Ei siis lentää. Joo, se on varmaan se, mikä se keskellä tietä makkoili. Missä oli bensat ihan lopussa. Voinu huutaa pitkin apu. Täällä on vissiin joku toinenkin porukka pelaamassa. No tuu sitä hakem. Vähän epäilyttää tota. Mä käyn hakemassa. Joo. Okay. Löyvät sä sinne. No me ollaan tässä ihan vieressä. No niin joo. Tää naveta sen mitään. Oho. Vittu kun nyt vähän tykki. Tykkää. Tää naveta sen mitään. Mä tööttäisin eikä zombit edes välitä. Hakkaa tää mun bussin torveen. Okei, pitäis varmaan löytää joku hyvä kämppäämismesta siksi aikaa, kun Mikko käy nuukkimassa. No mulla on heti paikka. Seurassa. Tää on hiva. Pysyn ihan vituli tää. Tää on siellä Majakkasaaren lähellä. Noni bussikuskini. Joo. Ei voi työntää sinun, niin sä päivästä nopeammin. Ei kiitos. Sä rikot tätä bussia. Rikot valtion omaisuutta. Jep. Ja sen jälkeen valtio raiskaa sua perseeseen. Tuo on puolivälis bensit. Onks se?
Kakka ei juokse. Mun rupee jo bensalopun kans. Hei. Mitä helvettiä? En pysty juosta. Painapa kaksi kertaa shiftiä. Tää on ihan kummallista. Täs näeks on hyvä paikka? Juu. Ei toimi. En tiedä miksi. Eli sä kävelet niinku koko ajan? Joo, en saa painettu mitään. Panapa, yritä uudestaan kaksi kertaa shiftiä. Mä yritän.